me ollaan menossa! Jaa, trevlig treetse. Sun pitää olla sillä, että me mennään Ruotsiin! Pitääkö? Yeah! Me mennään Ruotsiin! Yeah! Trevlig treetse! Ja noin! Olimme Ruotsissa, astuit Ruotsin maan kamaralle. Nice. Ensimmäisenä käymme syömässä missäs muuallakaan kuin Ikeassa. Sitten mennään vähän Candy Worldiin, vai mikä se oli, ja katsotaan mitä keksitään. Tervetuloa Ruotsiin! Mikä voidaan? Tervetuloa Ruotsiin! Et ole vielä Ruotsissa. Hyppää Ruotsiin! Noin! Tervetuloa Ruotsiin! Miltä se ruotsalainen asfaltti tuntuu? Asfaltti. Onko se ihan samanlainen? Hei, kul at se dik. Hyi etto toi kuulosti. Älä kuin niin, niin kuulosti. Mä tiedän miltä se kuulosti. Ennenkö me syömme? En mä tiedä, saatko tuota ruokaa. Täh? Miten saatko tuota ruokaa? Ei saatu vielä hodareita, se oli kiinni, niin nyt mennään tonne Candy Worldiin. Meinasitko sä, että ostetaan makeisia? Joo. Ota 3 kiloa maksaa. Ahaa. Lisää vaan. Täällä on sellasii vesimeloonia vissiin kanssa. No niin, nähdään asennetta siihen toukkuun. Tällä lailla sitä otetaan karamässyä. Ei, sitä ei ole koko päivää aikaa jäädä lappaan. Täällä tuota ja... Joo, noita. Tuota ja... Tuosta. Sitten poikien vuoro vähän lappaa makeista. Siinä on kilo. No, tässä on varmaan 3. Paljonko siinä? Mä yritin, että tässä olisi 2. Hello. Melkein 2. Eli vielä vähän. 1, 4. Hyvä. 3, 4. Anna mennä. Kyytiin vaan. 2. Niin, siellä on makeiset. Saa nähdä paljonko on painoa. Sitten täällä on tää. Limonaadiosasto. On kyllä. Kierrepurkkaa. Otetaan. Tuo romppu pitää sieltä tulleen. Tarkkia, katsotaan. Mä oon no niin, karamelliostokset tehty ja semmonen nöyrä, melkein 40 euroa tietääkseni, 371 kruunua. Että nyt on makeisia. Nyt on makeisia. Haluatteko te makeisia? Joo, annapa semmonen. Ole hyvä. Kuka antaa mulle takikseen? Oh, nyt on saatu suut makiaksi, niin nyt mennään sitten syömään. Onko parasta, kun pääsee ihan itse valitsemaan mitä juotavaa on? Onko toi äiti kahvia? Varsinkin kun se kuppi. Onko toi kahvia? Ei, kun se on kopista. Miltä toi? Sitten paljon syömässä. Hot dogia ja pizza. Kunnolla ja pitkää. Paina. Peukalolla. Noin hyvä. Lakisääteinen sohva Time. Yksi mikä pisti silmään täällä vessassa.
Niin tota, aivan älyttömän hyvä. Oletko lääkinnyt luiskulla ja käytetty kanyyli tähän? Niin. Ja täällä on sitten särmäastia. Ne voi sitten puottaa käytetyn. No niin, mahat tuli täyteen ja sitten käydään vielä nuuskakairan tuvussa. Käydään siellä vähän limonaadiostoksilla, siellä on kuulemma halvimmat limonaadit. Semmonen putiikki. Aikamoinen nuuskan käry on täällä, mutta onhan täällä limonaatiakin. Jaa, ostitko sä Red Bull? Kyllä, nyt on Red Bull! Sitten me lähdetään ajamaan Övertornia kohti. Elikkä Ruotsin puolella ajelleskellaan semmonen tunteroisen matka vähän vajaata. Mukavempi ajella tällä Ruotsin puolella. Vähän vaihtelua. Sitten jos laki saa tämmönen Red Bull time. Red Bull. Mulla on aika paljon tullut kommentteja esimerkiksi TikTok-liveen, että onko Red Bull. Nyt on Red Bull. Näkispä tämän auton, kun mä viikon ajan töissä, niin mulla on lattiat ja nuo, mitkä noi on? Ovi, nää kotelat. Niin, ja tässä on Red Bullin tyhjää tölkkiä, mun reppu on täällä tyhjää tölkkiä. Mä en oo nyt pitkäaikaan juonut Red Bull. Mä en juonut Pepe Magea ja kivennäisvesiä. Mäkään en oo nyt niin, no matkalla mä en oo nyt juonut, kyllä mä töissä jo. Joo, tiettäkö, meikä on nyt editeeramassa videota ja... Tiettäkö miten meikä editeeraa? Tällä mä lämmitän niin ne taloa samalla. Ja. Tää on kyllä ihan mukavaa oikeasti, mä tykkään. Mä oon nyt itse useammassakin kyläpaikassa, missä oltu, niin mä oon lämmittänyt taloa, kun meillä ei ole takkaa itselle. Mutta itse tämä takan lämmitys nyt lähti vähän sillä, että herättiin tuossa, Irkku meni suihkuun ja se tuli sanomaan, että ei tuu lämmintä vettä, niin joutui mennä takan lämmitykseen. Mutta joo, takaisin videon pariin tältä editointipöydän ääreltä. Siis paljon mukavampi itselle lompakon kannalta käydä sitä Ikeassa syömässä, koska paljonko meidän kaikkien ruuat maksaa? No... 16. Se oli niinkö 160 kruunua, eli 16 euroa tai 15 euroa joo. Sinne päin. Sitten me pari päivää sitten käytiin pizzalla. Porukalla, niin se oli jotakin reilu 50 alta, 60. Joo. Niin, ja se, että tuossa lapset pääsee itse valitsemaan, niin mitä limukoita ne haluaa, ne tekee sekoituksia. Ja sitten ne saa vielä ne jäätelöt kauan laittamassa itse ja näin. Niin, kyllä nyt tuossa oli enemmän mielessä kuin siinä. Niin kyllä, lapset varmasti tykkää, kun ne saa itse laittaa siihen vähän ketsuppia ja sinappia ja ottaa juomat ja jäätelöt ja tällainen. Mutta hei, tässä oli Haaparannan video. Kiitoksia. Ottakaa viestiä tonne kommenttikenttään, jos te haluatte nähdä lisää videoita täältä meidän reissulta. Kyllä. Koska tää on nyt eka video, mikä me ollaan kuvattu ja me ollaan kuitenkin jo... Me ollaan oltu montako päivää reissussa? Tää on viisi päivää. Niin, viisi päivää reissussa ja... No, vaikka tätä haluaisi, niin kyllä me kuvataan, mutta pistä kommenttia, jos on erityisesti joku juttu, tai ylipäätään jos haluaa, niin totta kai me sitten kuvataan entistä enempi. Talon lämmitys Red Bull. Täällä on muuten tullut lunta. Seuraavalla videolla varmasti näette lunta. Heipä.